Tässä alkaa taas tämä Unturnetin mieletön maailma. Tässä jaksossa meidän pitäisi yrittää löytää tuo... mikä se olikaan? Reppu! Ja varo näitä ihmetyyppejä. Katsokaa kun se on... Tää on tyhmä. Hihi. Oho, mitkä asetukset nyt on jäänyt? Joo, pissi. Ui! Mä en panna disable. Bloody. Ja joten tässä vaiheessa kannattaa aina katsoa kuvaako. Toivottavasti tää kuvaa. Katsotaan aina. Eli se katsoo kuvaako tää. No tietysti tää kuvaa, no niin. Näkee kun piiri väpättää. Ja nyt tuli sitten tyyppejä perään. Nää oli helppoja. Kumpa löytyis joku reppu? Vaikka se knapsäkki pelin huonoon reppu, sekin on se jotain. Ei me nyt crossbowia kyllä tarvita. Eli meidän tarkoitus olisi nyt lähteä kylään hakemaan tavaroita. Ja minun mielestäni kylä on yskä. No, yskä. Täällä päin. Ja täällä ei saa, täällä jossain päin on zombi, eli täällä. Oi hitto, tää ei ole tehokas. Nälkä. Tuosta vähän tuomasta skillejä. Joo, nyt pitää kyllä käydä juomassa vettä. Siis pelissä. Eli helpointa on käydä areenalta joku juomapullo. Ja hiiressä on joku murunen. Ja areena. Ja sinne. Oho, ei silläkään on peli, mutta minkäs siinä? Minkäs sille mahtaa? Juomaanpas mahamme tyhjiksi. Siis täyttää tyhjiksi. Nam, niin hyvää vettä. Joesta on vettä, jos on bakteeria, mutta tämä tyyppi saa juoda sitä. No, otapas se nyt. Otahan se ihme virvoitusjuoma. Se pureskeli sitä korkki, kuin jos on muuta. Hyvää vettä. No niin, juoppas ne pissaat. Nyt on vaan ruuasta pula. Katsotaan, täällä olisi joku elukka lähistöllä. No, et itse se moottori saa nyt jäädä sinne. Semmosia ei ihmiset tarvitsee. Moottori saa löytää niin helpolla. Ui! Minä säikähdin. Maha. No, tää heikentyy. Minun farmilla pois. Hei tyypit. Muh. Eli tarvitsemme ruokaa. Boom! Headshot. Se oli se viime osa, joka vähän bugitti. Hieno. Makkaraperuna. Täydellistä. Joo, siellä on. Niin. Maissin siemen, vai onko tuo maissin? Ei kiinnosta, siitä sopi silti ruokaa.
Joo, on se maissi. Tätä vois syyvä. Tää vois pistää tänne kas. Voi kato travel back. Ja nyt ollaan vielä aluilla. Vetoketjun ääni, että se niinku menisi varmaan. Nyt voimme ottaa vähän enemmän tavaraa mukaan. Eli tämänpäiväinen tehtävämme on sitten etsiä jotain muuta eikä sitä reppua. Koska reppu sattui juuri löytymään. Mitä itosiemen tämä on? Porkkana. Eiku, niin porkkana. Kuuma ase. Oi, ekat pai. Eiku, mitä nää on? Saatti paita. Mutta emme mitään paitoja tarvita, olla mieluummin naku. Eli tästä tehdään sitten tänne ihan kaapi 2, eli se on hyvä, koska voimme tehdä yhden ragin. Sillä saapi 5 healthia lisää. Tää Mousesen syvyyttä pitää vähän vaihtaa. Täytyy mutta pulletsia. Liikkuu vähän huonoksi sitten. Kympille. Oho, nyt tuli viruksen torjuntaohjelma. Pois sitä, pois. Eli jos tähän tulee joku ihme sitten, semmonen juttu, niin älkää ihmetelkö. Sitten pölissä siinä ja sitten he lähtee. Skannaus on valmis. Semmoista. Eli tuo pitäisi nyt, se tulisi, mutta se tulee ehkä kohta. Suullinen. Mutta nyt lähdetään sinne, ei välitetä siitä. Vaan lähdetään tänne mehteen kyllä. Ennen kuin istutamme ekana nämä siemenet, peruna hyvä. Tää tyyppi syöpi sen raakana. Ja porkkana siemen on vaan ouan. Ja toivottaa, että äänikuva. Rekordia kuva. Nyt tämän pitäisi löytää joku auto. Ja silleen se. Tää on hidasta tyyppi. Ja nälkä. Minulla on nälkä. Pitää äkkiä löytää ruokaa. Joo, tuolla on tuo silta. Siltä löytää hyvä kamma. Yskä. Olikohan se täällä se kyllä? Toivottavasti on. Sillä muuten minä kuolen matkalla. Hei, zombityyppi. Hei, zombityyppi. Hei, kuole. Hihi, se on tehokas. Sinun nyt kyllä jaksa tappaa. Run for your life. Miten pitkä matka sinne kylään on? Aivan hiton pitkä matka. Kun on aina mennyt... No niin, nyt se sitten tuli. Joo. Älä häipyy. No en klikkaa. Mene pois! No niin. Viruksen torjunnat ovat huonoja vielä, kun pitää rekisteröityä, joka maksaa aivan hirveästi. Kuka nyt rekisteröityisi tuommoisen huonon virusten torjuntaan? Minä en ymmärrä. Jos mä sitten latasin tuon. Mä en tiedä. Voi peura. Nyt saa munaa kokkeliin. Oho, hupi. En ole enää mikään snippu. Mitä? Haista, kukkanen. Pylly. Ruokaa.